Elettyään kauan syrjäisellä planeetallaan Valorialla pakotetaan Questar ja hänen kansansa sotaan. Heidän voimakristallinsa on repinyt aukon aikaan ja lähettää heidät takaisin esihistorialliselle aikakaudelle. He eivät tiedä, että Krulos suunnittelee hirmuisine joukkoineen varastaa heiltä voimakristallin. Tulkaa mukaan seikkailemaan esihistorialliseen aikaan. Sinne teidät kiidättää Dino Riders, Dino-ratsastajat. Tulevat aina vain lähemmäs. Niin näyttää. Ja meillä on koko Rulonin armeija takanamme. Meillä on vain yksi keino pelastua. Tarrot, valmiina avaruusaikaenergian käyttöön. Se on vahingoittunut jotenkin. Voi olla, ettei me saa sitä kuntoon. Tarrot, aktivoi aikayksikkö. Ei onnistu, vaikka se on täysillä! Valorialaisten tähtilaiva siirtyy gamma-kiihdytykseen, suuri Krulos! Valorialaiset ovat edelleen ampumaita juudella! Älkää pääsikö karkoon! Laittakaa traktosatelia toimintaan välittömästi! Ne ovat ympäröineet meidän traktosateilla! Olemme saaneet lisää energiavoimaa, ehkä selviydemme! Ne ottavat meiltä energiavoimaa, menetämme sitä! Seis, traktosateilö! Nyt ne joutuvat tekemään pakkolaskun! Toivottavasti laavakuopat ovat kiinni umia! Nyt saavat tutustua dinosaurusten armeijaan! Olihan pakkolasku. Onko kaikki kunnossa? Kaikki näyttää olevan kunnossa. Mittareissa tehot edelleen alhaisia. Emmekä aavista, mitä on ulkopuolella. Se tutkitaan. Kaikki kuntoon. Jättäkää alus. Missä olemme, Questar? Uudessa maailmassa. Täällä on hyvin kaunis luonto. Maailma, jota Krulos ei ole ehtinyt tuhota. Täällä on aivan ihanaa, isoisä. Voisitpa nähdä tämän kaiken. Näen sen sieluni silmillä. Olen myös varma, että emme ole ainoa täällä. Wow! Katsokaa, mitä nuo ovat! Näyttävät dinosauruksilta! Todellakin! Koska ne ovat dinosauruksia, sitten tämä on esihistoriallinen maailma. Dinosauruksia? Mitä me vielä viivyttelemme? Lähdetään tutkimusmatkalle! Tulkaa, kaverit! Hyvä, mutta katso, että kaikki lähtee. Mutta pysytelkää aluksen lähellä! Älä ärsytä niitä, Youngstar! Emme tahdo sinulle pahaa, suuri ystäväni. Valorialaiset, tervetuloa maapallolle, josta meille tulee uusi koti! Jippi! Kelli, joku surlu armeita ja vastakaa! Tähtöipä jo en ole kuulleet äänähdystäkään niistä! Mahdotonta! Minun joukkonihan on kaikkialla! Tunnistamattomia olentoja matkalla tänne! Niille täytyy olla valorialaisia! Tuhatkaa ne välittömästi! Riittää! Dinosauruksia kaikkialla! Syöksymäjästä taaksepäin! Questar on kaiken tämän takana. Meidän täytyy takavarikoida heidän energiaprojektorinsa. Voidaksemme palata oma valtakuntaamme. Miten se tapahtuu, suuri Krulos? Tuhotkaa kaikki valurialaiset! Hävittäkää! Raspi koko joukkomme! Vasarapää! Huolehdilta laavakuopat ovat kiehuvia! Kokoan dinosausarmeijan!
Erinomaista aivolaatikko sopii hienosti. Niin näyttää olevan hyvä suunnitelma, suuri Krulos. Olivatko traktosateet miettivän suunnitelman? Varro, minulla on myös hyvä kuulorasmi. Anteeksi, suuri Krulos. Tule Youngstar, niin kilpaillaan. Selvä, pojuseni. On tulossa tänne. Mene äkkiä takaisin alukselle. Voitko sinä? Mitä aiot tehdä? Älä ole huolissasi. No niin. Jahuu! Jaa! Questar! Questar! Tyrannosaurus Rex hyökkää! Youngstar yrittää pysäyttää sen! Gunner ja Tserina, tulkaa kanssani! Et osaa lentää, vai? No, vauhtia! Hei, apua! Hei! Kaikki kunnossa! Toistaiseksi! Auttakaa, ystävät! Tarvitsemme apua! Hieno! Ehdotan, että juhlitaan myöhemmin! Jaa! Yritä vain paeta, Questar. Mutta niin kauan kuin minä pystyn hallitsemaan petoja, sinulla ei ole mahdollisuuksia. Minä tulen lopulta murskaamaan sinut. Nyt on kaikki valmiina ja varustettu kokeisiin, aivan kuten määräsitte, suuri Krulos. Toimikaa! Tuholaanserit, säteilypistoolit ja raketin heittimet toimivat suunnitelmien mukaan! Mutta se ei riitä. Minun täytyy saada suurin Tyrannosaurus Rex. No niin, rauhallisesti vaan. Kuuletteko rauhallisesti nyt? No! Kuule senkin pölkkypää, mitä sinä oikein teet? Mitä sinä siellä roikut? Se kun hyppäät kyytiin! Laskeudu! Dinosauruksia! Koneiden kanssa ei ole vaikeuksia, mutta nuo suuret nukupäät ovat aivan liian epäluotettavia. Niillä on ohjakset! Milloin muuri on valmis, Tarot? Ilman muuta muutaman tunnin kuluttua, Questar. Hienoa. Kun muuri on valmis, Tyrannosaurus Rex ei voi laaksoomme tullakaan. Laseria! Laakson ulkopuolelta! Ketkä ampuu? Otetaan selvää! Mennään! Loistavaa.
planeetalla. Questar, kuinka se on mahdollista? Minulla ei ollut mitään tietoa siitä, että nuo roistot ovat tuolla. Ne ovat tulleet traktosäteiden avulla. Voitteko molemmat seurata heitä? Sinä päivänä, kun en pysty enää roistoja jäljittämään, minä menen eläkkeelle. Moi! Tämä on loppune kuvatukset. Katso, Krulos! Ne dinosauruksia, joilla on aivolaatikot. No jopas vainkin. Täytyy varoittaa Questaria. Sitä ennen meidän täytyy paeta täältä kiireen vilkkaan. Valorealaisia, ottakaa kyyni! Täytyy tehdä jotain. Ähä, ja minä kyllä tiedän. Ampuimassa rehti. Nopeasti kaikki. Sammuttakaa tuli ennen kuin leirimme palaa. Se on täällä. Minä tiedän sen. Tyrannosaurus Rex. Jos Raspi ei pysty suoriutumaan tehtävästään, hän ei näe aamun koittoa. Olemaan minun! Nyt! Tälle aivolaatikko! Voitan valorialaiset lopullisesti! Tämä on kaikkien taistelujen äiti! Krulos tulee käyttämään metsää suojanaan, kun hyökkää. Tuolla ja täällä. Meillä on mahdollisuus vastahyökkäykseen täällä. Serena? Olemme valmiit lähtemään milloin haluat. Tulemme antamaan sinulle yllätyksen! Älä aliarvioi Krulosia. Hän on voittanut meidät ennenkin. Ei tällä kertaa! Tarkistan aseet Gunnarin kanssa. Kuinka? Oletko hermostunut? En. En vaan pidä odottamisesta. Pääsenkö taistelun mukaan? Poika, onhan sinulla jo homma. Menehän siitä jo nyt. Onko kaikki kunnossa? Joo, kyllä minä olen valmiina lähtemään taisteluun. Heti kun päällikkö antaa merkin. Tunnen, että se alkaa pian. Hienoa taistella Krulosin kanssa tasavertaisena. Katsopas noita typeryksiä. Luulevat voittavansa, mutta me voitamme tämän taistelun. Ei voi olla ampaa. Mitä suunnittelevat, kenen eivät voi minua voittaa? Minä tuon heidät ja vaiva kristallia on minun! Hyökätkö! Tulkaa pian! Thank you.
Puh. Nyt näytämme heille taitolentoa. Syöksyyn. Rasmu. Nyt minä ammun teidät alas, malariavaiteet! Matkaa! Teepäs nyt pehmeä lasku. Hei, selinhälle ampukatoni! Tulkaa pian kristallia meidän kiluttakaa! Voima kristallia poissa! Voima yksi käyttökelvoton ilman sitä! Niin, Rasp. Se on aina käyttökelvoton vihollisten käsissä. Maistieltäni senkin sokea! Sinun näkökykyysi ei nyt auta sinua! Nyt solatme sä, voima kristalli! Et saa sitä haltuusi loistoon! Teidän laisilla ei ole koskaan tulevaisuutta. Tähän loppuu rulonien valta. Jälkää siitä! Tulit hakemaan kaukaa kuolemaasi, Youngstar! Hei, mitä sinä etsit, Kelmi? Minä hoidan hänet vasarapää! Teen hänestä itse loppu! Nyt, valorialainen, minä tuhoan sinut! Äläpä siellä leuhki, Krulos! Questar, olet aiheuttanut minulle hankaluuksia, ja nyt se loppuu, sano minä! Noita ei voi pysäyttää! Serina! Me lähestymme nyt. Jollain tavalla meidän täytyy saada aivolaatikot pois pedoilta. Selvä on! Ammu ne! Ammu ne alas! Pakoon! Pakoon! Jippii!
Olemme voittaneet taistelun, mutta vain yhden taistelun. Sota tulee jatkumaan. Suuri taistelu, jonka me tulemme voittamaan. Me emme ole enää valorialaisia, me olemme dinoratsastajia! Youngstar. Minä voitan sinut, Cherina! Joo, jos vain löydät Tomu pilvestä. Mennään nopeammin nyt. Cherina, minä taisin voittaa taas! Kuuletko? Niin mitä? En minä kuule mitään. Se ääni oli Tyrannosaurus Rexin. Ei se ole Tyrannosaurus. Mutta se on... Tule mennä! Voi ei! Minne? Voimme nyt mennä. Vahingoittunut. Youngstar, meidän on tehtävä jotain. Cherina, hei! Vie tuo pienempi pois täältä! Olemme ystäviäsi. Emme tee sinulle mitään pahaa. Tule apuun! En voi pidätellä tätä järkälettä kauemmin! Meidän täytyy auttaa ystävääni. Tule, Youngstar! Hyppää kyytiin! Pian pian pois täältä! Sinä seuraat meitä kotiin. Tule nyt! No? Sinun ei tarvitse enää pelätä. Nyt olet dinoratsastien seurassa. Vihdoinkin löysin sen. Mahtavin olento maan päällä. Koko, vangitaan se uudestaan. Käske, tottelemme suuri Krulos. Hyvä. Tuokaa se minulle ja teille palkinaan ruhtinaallisesti. Tapahtuu, Krulos! Kohta saa jälleen omakseni Tyrannosaurus Rexin. Tällä kertaa tuhoan niiden ratsastajat lopullisesti. Meillä on onnea, kun dinosaurusystävät auttavat meitä näin paljon. Todellakin. Ilman heidän apuaan tämä kaikki ei olisi ollut mahdollista. No tule ala kävellä se kiitsepäinen visakallo! Seis! Rauhoitu! Mene pois! Kuulitko? Apua! Hei! Häivy! Rauhallisesti, ystäväni. Yritä puhua tämän kautta seuraavalla kerralla. Yritän, Questar. Meillä on vielä tehtäviä, jotka meidän täytyy ratkaista. Questar! Tark! Katsokaa vähän! Katsokaa, mitä tämä dinosaurus osaa! Se on uskomaton! Questar, Tark, saanko esitellä Demetradonen? 3 tonnin taisteluyksikkö, joka tallaa alleen joka ainoan rulon roiston. Voittekohan te keksiä tälle mitään tekemistä? Varmasti jotain löytyy. Hienoa, muuten se olisi ollut aivan työtön. Hyvä on, kaveri, näytä mitä osaat. Yllätys on menestyksen avain. Mutta tuo
on kyllä huippu! Olen aivan samaa mieltä! No mihin voit sitten käyttää tätä? Jos ensin sanot, mikä tämä on. Se on Stegosaurus. No minusta se näyttää ylensyöneeltä piikkisialta. Piikkisialta? Ei niin, kuulepas kun löysimme sen. Se taisteli Tyrannosaurus Rexia vastaan. Sehän on niin voimakaskin. Hyvä on, kaveri. Pitäkääpä huolta tuosta ja katsokaa, voisiko sen ottaa joukkoihin. Kuuletteko? Suojautukaa! Maanjäristys! Olen anteeksi pyynnön velkaa. Tulkaa, mennään alukselle! Kaikki. No niin, rauhoittukaa nyt kaikki. Miltä näyttää, Vector? Huonolta, Questar. Noin 70% aluksestamme on tuhoutunut. Puolustusyksiköt ovat täysin tuhoutuneet. Vai niin. No ota muutama mies ja dinosaurukset mukaasi ja aloita korjaus- ja puhdistustyöt. Meillä ei ole montakaan dinosaurusta jäljellä. Ne pakenivat maanjäristystä. Me olemme puolustuskyvyttömiä, jos Krulos hyökkää. Ei hätää! Joo, ja meille yksi dinosaurus Krulosin armeijaa vastaan. Aivan, ne pitää saada takaisin. Jos Krulos löytää ne, hän asettaa aivolaatikon jokaisen päähän. No hyvä on, ottakaa muutama mies mukaan ja lähtekää etsimään niitä. Kiiruttakaa! Noin puolustuskyvyttömiä emme ole olleet. Ota mukaan! Sopiiko, Questar? No, lähdetään! Odottakaa hetki. Teille minulla on hyvin tärkeä tehtävä. En tahdo pelästyttää muita, mutta avaruusaika-energiaprojektorin voimanlähde on tuhoutunut. Kuinka pahoin? Täydellisesti, Youngstar. Näin on. Jos emme sulata nousugeneraattoria, menetämme sen lopullisesti. Ja me tarvitsemme voimayksikön varalle! Me tarvitsemme laavaa. Laavaa? Se merkitsee... että meidän on mentävä Rulonien alueelle. Jopa alan ymmärtää. Tarik johdattaa noille laavakuopille soiden läpi, joita Krulos vähiten vartioi. Selvä. Jos tulee hankaluuksia, nitistä muutama Rulonin. Eitä hienoa hommaa, kun toitte takaisin minun pikkukotieläimeniin. Teemme tähtösi mukaan, suuri Krulos. Erinomaista, Krogu. Sinusta tulee kunnon apupäällikkö. Mitä? Tyrannosaurus Rex. Täydellinen dinosaurustaistelija. Kukaan dinosaurusratsastaja ei ota sinulta aivolaatikkoa uudestaan. Meidän täytyy jollain tavalla päästä uudelleen Krulosin suosioon kuuntele. Mitä tuo on? Vihaan tätä planeettaa. Taas maan järjestys. Olet äärässä, idiotissa, jotta muuta. Mitä näkyy? Loistava mahdollisuuden hyönteisystäväni. Näytä, anna tänne se. Mitä mahdollisuudet? Näin vain dinosauruslauman. Tietenkin näet muuta, hei Saivo. Jos me viemme ne Krulosille, mistä tulee uudelleen päälliköitä? Luuletko niin? Siellä ne ovat! Otetaan ne kiinni ennen kuin ne ehtivät Rulonien lähelle! Otetaan ne kiinni! Jepi! Minä yritän
pysähdy! Odota! Hei, älä! Minä ratsastajia! Tämä taitala on ne päivämme! Voi, mitä tapahtui? Jaha! Milloin kun teitä ei nukata, tulikka? Päästä irti! Oho, Krulo! Moika! Rauhallisesti! Älä anna periksi, tulen pelastamaan sinut, vaikka se olisi viimeinen tekoni! Hyvä. Isku vielä ja voitamme heidät. Oletko valmis? Hyökkää! Nyt riittää, Youngstar. On aika palata. Siitä on tiettyä etua, että meillä on muutamia dinosauruksia. Kuinka? Mitä etuja? Saanpahan ratsastaa sinun kanssasi. Lähdetäänpäs, imartelija. Teit hyvän työn. Aivan erinomaisen tarkeen. Emme tavanneet yhtään rulonia. Olisi saatu jännitystä. Edessä saattaa olla vaikka mitä. Cherina, Youngstar, katsokaa! Katsokaa, mitkä jalanjäljet! Tervetuloa, Valoriola, itse menkissä, dinoratsastajat! Yritätkö lumata käärmeen silmilläsi? Sinulla nyt en tekisi mitään, Youngstar! Saisit katua sitä! Joo! Ota riskin! Minulla on tiedotus Kestorille Kulosilta! No, se ei sisällä ainakaan mitään hyvää. Äläpäs lässitä, dinoratsastajaa! Olen varma, että olen tehnyt kiinnostuneita tarjouksestamme! Tuokapa se dinoratsastaja tänne! Päästäkää irti! Kuuletteko? Kuuletteko? Poika, kuinka? Tätä saat vielä katua, Rasp! Niin sinä luulet, Youngstar! Ja nyt kuunteles minua! Jos Vestar haluaa nähdä tämän dinoratsastajan vielä kerran, hän saa luovuttaa Krulosille avaruusaika-energiaprojektori välittömästi! Me emme koskaan luovuta sitä Krulosille. Siinä tapauksessa Krulos hyökkää, Vestar. Täytyy voittaa aikaa. Ja sillä aikaa he surmaavat pojan. Mehän voimme toki hakea hänet! Mutta kuinka, mitä tarkoitat? Dinosaurusarmeijamme on poissa. Ehkä heille kaikille on asennettu aivolaatikot. Jos emme noudata Krulosin tahtoa, hän on tuossa tuokiossa ovellamme. Krulos ei kauan odota vastaustamme. Hän hyökkää silloin, kun vähiten odotamme. Tahdon, että katsotte minun suunnitelmaani. Raspi, ota muutama lentoyksikkö ja suorita ensimmäinen hyökkäys ja aja heidät ulos leiristä! Lentoyksiköt liikelle! Ja mitä me teemme nuorelle dinoratsastajalle, suuri Krulos? Vahdi häntä murraa ja katsoki, ettei pääse karkuun vaan! Loistavaa, suuri Krulos! Mutta jos Vestar hyökkää kimppuumme? Me suoritamme ensin yllätyshyökkäyksen ja otamme volipa yksikön haltuun. Sinun syytäsi, etten onnistunut suunnitelmissani!
Kruloksen tiesi. Krulos hyökkää jo nyt. Aktivoi ja laita projektiyksikkö käyntiin. Teillä on nyt vastuu. Selvä. Selvä on. Hyvä, lähdemme liikkeelle. Saimme juuri käskyn edetä. Stegosaurus ilmoittautuu palvelukseen, Questar. Se ei ole ollut koskaan tällaisessa mukana. Luuletko, että se tottelee? Varmasti. Hyvä on, siis lähdetään! Rulonit valmiit hyökkäämään! Nitrodoneja! Voimme ottaa nämä yksiä käyttöön hyökkäykseen. Ei, krakovoima yksikkö on jo käden ulottuvilla! Jihuu! Tämä toimii! Vahtikaa te vuorostanne kakaraa! Haluan Krolosin armeijan eturiveihin! Katsokaa, dinosauruksen matkalla leivään. Ottakaa ne kiinni sitten. Seis, nuurahaisroistot! Youngstar, tiesin, että tulisit. Tietysti. Youngstar, missä muut on? Lähdemme niiden luo. Nyt mentiin. Hei, ne olivat täällä hetki sitten! Ne lymyilemät! Etsi käsisi voimayksikkö välittömästi! No, nämä pienet se mennessään! Me olemme paikallistaneet heidän nimetäytymät etelään. Pöyrään! Meidän täytyy päästä solan läpi, poika. Tarik, oletko valmis hyökkäämään? Anna vain merkkisi, Questar. Rolonik, hyökkätkää, tuhotkää! Stegosaurus, ammu Tyrannosaurus Rex pieniksi palasiksi. Vaasa rasias ja voimaton Questar! Tämä on suurten hermoliskojen taistelu! Questar, nuo levyt on saatava irti! Voitko siirtyä hieman vasemmalle? Sitten lähdettiin! Tarik, no nyt! Pudottakaa nyt kiven järkäleen! Luuletko, että voit sulkea minun tänne, Questar? No ehkä tämä kerran, mutta et lopullisesti! Tulen takaisin, Questar, ja tulen tuhoamaan sinua! Kiitos, ystäväni. Olet taistellut pelottavimman vihollisen kanssa ja voittanut. Questar! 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 Youngstar! Poika! Hienoa! Oispa nähnyt, Questar! Youngstar tunkeutui Krulonin asemiin. Hän voitti! Mikä onni, että pelastuitte! Olisittepä vain nähneet, miten meidän stegosauruksemme taisteli Tyrannosaurus Rexin kanssa. Siitä kasvaa suuri taistelija. Tietysti!
Hänhän on dinoratsastaja! Hei, mitäs nyt? Tuhotkaa dinoratsastajat! Mikään ei estä meitä ryöstämästä voimayksikköä! Hyvää työtä, Victor! Tuo muuri tulee pian hyvään kuntoon! Questar! Questar! Krulos ja Rulonit! No niin, otapas rauhallisesti, mistä nyt on kysymys? Rulonit hyökkäävät! Ne voi olla täällä milloin tahansa! Rulonit hyökkäävät! Miehittäkää taisteluasemat! Aikoihin ei ole tapahtunut mitään! Tyymä olla täällä aivan toimettomana! Youngstar, sota ei ole mitään leikkiä! Tatseriina, sinulla ei ole huumoritajua! No niin, dinoratsastajat, muistakaa ottaa rauhallisesti! Dinosauruksia ei saa vahingoittaa! Sama ei päde tietenkään Krulosi! Hävittäkää kaikki! Kaikki paitsi voimajan ja projektoria! Minun täytyy saada se haltuuni! Niitä taidatte roistot luulla! Questar! Katso taaksesi! Jehuu! Nyt minä tuhoan sinet, dinoratsastaja! Eipä taida onnistua nytkään! Syöksy! Hyvin tehty, tyttöseni. Varo! Nyt nähdään, miten selviät ilman aivolaatikkoa senkin möhkäli. Rulos, säälin sinua. Pois sieltä, dinoratsastaja! Minulla on tärkeämpää tehtävää kuin sinun surmaaminen! Minä en väisty sinun tieltäsi senkin käärme! Sinun voimaiset asensivat leluja minun tyrannosaurusreksilleni! Valmistaudu kuolemaan, dinoratsastaja! Vai sillä tavalla kyllä täältä pesee? Luulet voimasi paeta meitä, dinoratsastaja! Mikään ei voi pysäyttää Krulosia! Kaspi! Tänne pian! Mennään! Gunnar, oletteko kaikki kunnossa? Kyllä, minä voin hyvin. Mutta kaveristani ei voi sanoa sama. Älä ole huolissasi. Kyllä me sinusta huolehdimme. Gunnar, dinosauruksesi on tainnut saada kovan iskun. En ole varma, että se selviytyy siitä. Se tulee selviytymään. Sen täytyy. Me olemme kokeneet niin paljon yhdessä. Gunnar, hän tulee selviytymään. Minä lupaan, älä ole huolissasi. Olen täällä auttaakseni sinua. Anna minun energiani vaikuttaa suureen ruumiiseesi. Kohta sinä paranet jo. Voi, se selviytyy. Se jää henkiin. Minähän sanoin jo, että tuo selviytyy. Kuinka sinä voit? Voiko huonosti vai? Voin hyvin. Ottaa vain voimille luovuttaa energiaa. Voin hyvin. Cherina, tule nopeasti. Yksi monoklonius haavoittui taistelussa. Ja luulen, että se on kuolemaisillaan. Se oli kai minun virheeni. Ammuin siltä aivolaatikon pois. Ensiksi se oli kunnossa, mutta sitten... Tarrot, oikein sinä teit. Krulos on siirtänyt noihin aivolaatikoihin suunnattoman voiman. Voimani on melkein kadonnut. Minun täytyy kiiruhtaa voidakseni auttaa.
Et saa, Serina. Et saa luovuttaa energiaa heti toista kertaa. Se saattaa olla sinun surmasi. En voi olla toimettomana, kun tämä eläin kuolee. Minun täytyy. Kuten haluat. Se toimii! Onnistuit, Serina! Oh. Ei! Serina! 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 Serina, kiltti, sano jotakin! Vestar, toipuuko hän? Meillä on vain yksi keino pelastaa hänet. Ja nyt on pidettävä kiirettä. Käytämme valorialaista vanhaa keinoa uudestaan. Youngstar, sinä ja Tarrot, tuokaa voimakristalli. Selvä on! Odottakaa, olkaa varovaisia. Jos kristalli särkyy, Serina kuolee. Ymmärrämme! Luota meihin! Se on hyvin vaarallista. Jos Kruulos hyökkää elvytysyrityksemme aikana, emme voi puolustaa itseämme. Mutta meille ei ole valinnan varaa. Jos emme yritä, Serina menehtyy. Questar on voittanut minun taas. Miksi? Miksi? Välitään vain eikäs johtajaa! Vapelta ei se mitään. Ras minä tiedän, miksi he voittivat minut. Mutta minä tiedän heidän heikkoutensa. Ja tulen tuhoamaan heidät hyvin pian. Vatarampi koko taistelujoukkomme heti paikallaan! Välittömästi! Jos sen jälkeen toteutan hyökkäyssuunnitelmani ja tuhoan dinoratsastajat, ja silloin voimakristalli on minun! Serinalla ei ole enää paljon elinvoimaa. Meidän täytyy kaikkien antaa osa meidän omasta elinvoimasta. Keskittykää. Hän tarvitsee lisää elinvoimaa. Me menetämme hänet uudestaan. Toivon, että me voimme hänet nyt pelastaa. Questar, missä olen? Ei hätää. Sinun täytyy hieman levätä. Tervetuloa takaisin, Serina. Oi, kiitoksia. Pelastitte henkeni. Kiitos teille. Kiitos. Erinomaista, mutta tuo ei riitä. Tarvitsen dinosauruksia paljon lisää! Tarvitsen kokonaisen lauman dinosauruksia! Tällä kerralla tallan dinoratsastajan varakoon! Minusta tuntuu, että Kruulos suunnittelee uutta hyökkäystä, siksi meidän on toimittava. Ikon, sinä olet meidän taistelustrategimme. Mitä tuumit? Laskujeni mukaan meilla on 67% mahdollisuudet tuhota Kruulos. Jos me yllätämme hänet ennen hämärää. Ja kuinka monta uhria mielestäsi tämä yllätyshyökkäys voi vaatia? Korkeintaan 13,7%. Noin paljonko? Täytyy löytyä joku muu keino. Joka tapauksessa lopullinen päätös on sinun vallassasi. Minä en kadehdi asemaasi. Valitset minkä vaihtoehdon tahansa, uhreja tulee. Tämä pojan kokoelma. Siitä sain ajatuksen. Dinoratsastajat, olen tehnyt päätökseni. Olen keksinyt tavan, millä voimme suojella voimayksikköä. Krullonin uudelta hyökkäykseltä. Eikö olekin ihanaa, Youngstar? Liidellä ja lennellä näin ja nauttia maailmasta. Kyllä, tämä on hienoa vähän aikaa, mutta kaipaisin jo toimintaa. Katsokaa, mitä tuolla on. Alhaalla. Mentiin. Pian! Wow, mitä? Oi, tuo on hienoa. Mennään. Mennään lähemmäs. Ne kuoriutuvat. Mikä tuo on? Dinosauruksen poikanen. Se
pöjä. Anna pitelen yhtä. Voi kuinka söpöjä. Missähän niiden äiti mahtaa olla? Se on tuolla. Nyt me olemme paarassa. Kiltti pieni, emme tahdo sinulle pahaa. Olemme ystäviä. Raspi, vasarapää, vihdoinkin dinosauruslaumani on koossa. Nuo heikot dinoratsastajat eivät pysty vahingoittamaan yhtäkään dinosaurusta. Dinosauruslaumani ei tarvitse muuta kuin syöksyä niiden leiriin ja murskata kaikki, mikä sattuu tielleen. Ja minun tarvitsee vain tulla perässä ja ottaa haltuuni se avaruusaikaenergiaprojektori. Sen jälkeen voin taas palata valtakuntaanne! Kaikki on käynyt täsmälleen niin kuin sanoit, suuri krulo! Olen! Hyökätkö! Mikään ei saa estää teitä! Ei mikään! Hetken kuluttua dinoratsastajien leiri tulee olemaan yhtä tasainen kuin aavikko! Voita vakiut tuntuu jo kielelläni, nam nam. Suuri Krulos, olen saltien alta meidän lentoyksiköiltämme. Dinoratsastajien leiri on suoraan edessämme ja olemme siellä noin tunnin kuluessa. Erinomaista! Ja niille ei ole avistustakaan, että hyökkäämme. Olet tehnyt hyvää työtä, Raspi. Heti kun taistelu on ohi, palaamme valtakuntaamme ja tulet saamaan suuren palkkion. Kiitoksia paljon, suuri Krulos. Kiitoksia paljon, suuri Krulos. Heti kun päivän taistelu on päättynyt, saadaan nähdä, kuka tässä oikein palkitaan, senkin käärmeaivo. Hetken kuluttua voin esitellä tuloksen, Questar. Hienosti tehty, Tarrot. Kutsuit meitä, Questar? Kyllä, Tarrot on onnistunut lisäämään voimakristallin tehoa. Jos se onnistuu, saamme tietää myös, mitä tapahtuu kotona Valoriassa. Valoria, kotimme. Juuri niin. Silloin saamme myös tietää, miksi me edelleen taistelemme Krulonia vastaan tällä maapallolla. Olen valmis kokeeseen, Questar. Hyvä. Katsotaan sitten. Odotapas, kun Krulos tulee takaisin. Silloin minä komentan Krulonien armeijaa. Eipäs. Krulos on ollut poissa monta viikkoa ja minusta tulee Krulonien valtakunnan johtaja. Niin muurahan sitten me tottelen kumpaankaan teistä. Me seuraamme omaa johtajaamme. Enempää voimaa en nyt uskalla ottaa sitä ulos. Hei, mitä nyt tapahtuu? Tämä on kai maanjäristys. Ei se ole maanjäristys. Tiedän miksi maa tärisee. Krulon armeija hyökkää taas. Tarrot, no. Tiedät tehtäväsi. Minä tiedän, Questar. Dinoratsastajat, miehittäkää asemanne. Olkaa valmiit puolustamaan niitä. No niin, sitten mentiin. Jopa Krulos onkin voimissaan. Gunnar, laukaise esteet. Pysäytä mikä? Ei ole vaihtoehtoja.
dinoratsastajat, vetäytykää, vetäytykää. Pakene, Questar! Pakene, jos voit! Kohta minä tulen hävittämään teidät kaikki, kaikki! Vasarapää, suojelkaa niiden ratsastajien alusta! Vai mä yksikään saa vahingoittua! Lentäyksiköt! Ampukaa kaikki alas! Raspi, tule tänne päin! Alus on varmassa turvassa, suuri Krulos! Väisty! Nyt minä otan haltuuni voimayksikön! Nyt hän on aluksessa. Mutta panen pääni pantiksi, hän ei sieltä ulos pääse. Odota hetkinen, ei ole kiirettä, hoidamme Krulosin myöhemmin. Hetkinen, voimakristalli. Jos se pahuksen roisto yrittää siepata sen, niin... Meillä on näet pikku yllätys Rulon naapureillemme. Vihdoinkin. Kristalli on minun. Ja voi palata takaisin tulevaisuuteen ja jatkaa maailman kaikkeuden valloitustanne. Suuri Krulos, minusta tuntuu, että tämä on ansa. Tässä jotain mätää. Tämä on liian yksinkertaista. Ole idiootti, Raspi. Etkö tiedä, mitä tässä on? Voittohan on minun! Totta kai tietysti, suuri Krulos. Anna tänne yhdellä maistasi! Rolonit, se on tässä! Palatkaamme leiriin! Mikä sotku? Kuinka saamme koskaan siivottua täällä? Mitä se nyt merkitsee? Kun tuo pahuksen Krulos on ottanut voimayksikön, emme tule toimeen ilman sitä. Anteeksi, tämä ei ole kyllä yhtään hauskaa minusta. No niin, tulkaapas nyt mukanani. No niin, mitä minä sanoin? Voimakristalli on poissa. Krulos otti sen. Gunnar, Krulos luulee vain ottaneensa sen. Mitä? Nyt olisi parasta, jos joku selittäisi tässä mullekin vähän jo. Hyvä on, hyvä on. Tarot. Krulos otti haltuunsa kristallin, mutta se ei ollut voimayksikön kristalli. Hei, joku vaihtoi sen. Juuri niin, aivan. Krulos ottikin tuon tavallisen kvartsikristallin, joka oli pojan kivikokoelmista. Oikea voimayksikökristalli oli muiden kivien joukossa, mutta Krulos oli liian ahne huomatakseen sen. Voi ei, se oli tosi ovelaa. Voi kuinka toivoisinkaan näkeväni Krulosin kasvot, kun hän huomaa, että häntä on puijattu. No niin, Raspi, kytke energia päälle nyt. Tapahtuu, suuri Krulo. Mitä tämä merkitsee? Miksi ei tapahdu mitään? Niin pelkään, että meitä on petetty, suuri Krulo. Niin pelkään. Roskaa! Minä otin sen kristallin omin käsin. Se on aika! Se tarvitsee vain lisää energiaa. Krulos, et saa! En näe mitään! Kristar! Jollain päivällä minä tulen ja tuon sinut ja koko sinun typerän joukkosi! No niin, poika. Kallista rauhallisesti ja varovasti. Juuri noin. Nämä syvät tervakuopat jatkavat leirimme ympärillä. Pysäyttävät kyllä Krulosin, kun hän taas yrittää hyökätä dinosauruksillaan. Tiedätkö, Tserina,
Olit oikeassa. Toisinaan on hienoa liihotella näin ympäriinsä. Hiitos!